ja pistä häntä päälle, sano jotain! Stop! Sano jotain! Okei. Miltä se tuntuu? Helpotti. Hyvä. Helpotti. Haluan oikeasti pyytää anteeksi. Keneltä? Venlalta. Haluan Venlat pyytää anteeksi. Okei, Venla tulee tänne. Vittu, mä vihaan sua! Mä vihaan sua, saatana! Vittu, kun sä naurat siinä aina ja hymyilet? Mitä sä naurat, saatana? Vittu, saatana! Säkin aina ripotat kaikesta saatana siivoamisesta, vittu. Saatana säkin, vittu Eero. Vittu Eero, saatana. Mä vihaan sua. Suomen vasta vihaankin, saatana. Vittu. Onks täällä Eero nyt? On. Vittu, mä vihaan sua, saatana läski. Vittu näyttelijä, paska läski. Vittu, mä vihaan sua. Vittu, kun sä aina soittelet 10 kertoja. Hyvä. Saatana ryövalaiset, vittu. Mä tapaan sut. Tänne se vielä kertoo. Mä tapaan sut, saatana! Hyvä. Kiitos. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Okei. Hei.